Eli mä oon taiteilijana sellainen, joka on siedättänyt itseni kestämään jatkuvaa epäonnistumista. Ja se on aivan elinehto tämän ammatin harjoittamiseen. Jos mä haluan tulla paremmaksi, mun täytyy rakastaa sitä itse prosessia. Mun ei pidä olla ollenkaan niin kiinnostunut siitä, mitä siitä syntyy, vaan siitä, että mitä se tekeminen tekee mulle. Se on paljon oleellisempaa kuin se, mitä mä lopulta teen. Hei, tänään mä kerron vähän siitä, miten minusta tuli taiteilija. Helmi Helsingin kuvataidelukiosta otti muun yhteyttä ja pyysi mua vastaamaan muutamaan kysymykseen siitä, miten musta tuli taiteilija. Mä ajattelin, että tämä aihe saattaa kiinnostaa jotakuta muutakin, joten mä päätin vastata näihin kysymyksiin videomuotoisesti. Ensimmäinen kysymys kuuluu siten, että miten ja milloin mä tajusin olevani tai haluavani taiteilijaksi? Sitä on tarkkaan ottaen vaikea sanoa, koska totta kai mä oon tuntenut kutsumusta koko pienen ikäni taiteen tekemiseen ja varsinkin kuvataiteeseen. Semmoinen halu tehdä kuvia on syntynyt tietysti jo aivan lapsesta asti ja sitä tuettiin kotona. Mutta se asia täsmentyi itse asiassa vasta sitten, kun mä pääsin Kankaanpään taidekouluun. Mä oon itsekin käynyt Helsingin kuvataidelukion vuosina, oisko 92-95, jolloin mä valmistuin sieltä ylioppilaaksi. Siitä mä jatkoin taideopintoihin yhden välivuoden jälkeen. Ja multa nyt kysyttiinkin, että mikä mä olisin ammatiltani, jos mä en olisi taiteilija. Silloin lukiovuosien jälkeen mä ajattelin, että mua kiinnostaa psykologia, mutta musta tuntuu, että mun matikkapää ei riitä psykologiaan, koska mä ymmärsin, että silloin tarvii ymmärtää tilastomatematiikan päälle. Toisena vaihtoehtona taideopintojen rinnalla oli teologisen tiedekunnan opinnot. Mä ajattelin, että musta voisi tulla pappi. Eli jos mä en olisi päässyt taidekouluun, musta olisi saattanut tulla pastori tai psykologi. Mutta luojan kiitos, ei tullut kumpaakaan. Kuvataidelukion jälkeen mä hain taideteolliseen korkeakouluun, teologiseen ja kuvataideakatemiaan. Mutta itse asiassa vasta yhden välivuoden jälkeen, jonka mä vietin Pohjanmaalla tehden töitä siellä isäni K-kaupassa, niin mä ymmärsin hakea sitten tonne Kankaanpään taidekouluun. Syy, miksi mä valitsin taidemaalauksen, on se, että taidemaalaus tarjoaa semmoisen hyvän, nopean, ekspressiivisen tavan ilmaista itteensä. Mä ensin harkitsin kyllä grafiikkaa, mutta mä tajusin, että siinä on niin monta työvaihetta ennen sen kuvan todeksi tulemista, että mä en malta odottaa. Maalin kuivuminen kestää paljon vähemmän aikaa ja mulla on mielestäni paremmat mahdollisuudet tehdä nopeasti asioita. Totta kai grafiikkakin tarjoaa nopeeseen työskentelyyn mahdollisuuksia, mutta olen onnellinen, että valitsin maalaamisen. Mä siis jatkoin Kankaanpään taidekoulun opintojen jälkeen Turun taideakatemiaan, missä mä opiskelin 4 vuotta taiteen tuotantoa. Eli mulla on tämmönen toinenkin taiteeseen liittyvä piiloammatti. Ja tää johti sitten siihen, että kun mä niiden tuottajaopintojen päätteeksi rupesin miettimään, että mitä mä nyt haluan tehdä, kun mulla on 2 ammattia, niin mä hain Pohjanmaan taidetoimikuntaan visuaalisten taiteiden tuottaja- ja läänintaiteilijan virkaa, joka oli siis mun unelmatyö. Joten nämä taideopinnot todellakin vei mut sinne, mihin mä halusin. Mä työskentelin Pohjanmaan taidetoimikunnassa 2 vuotta läänintaiteilijana. Se oli mulle tosi tärkeä kokemus. Sen jälkeen mä jättäydyin vapaaksi taiteilijaksi ja vuonna 2008-2009 mä perustin oman osakeyhtiön, jonka kautta mä aloin myydä mun teoksia ja taiteeseen liittyviä palvelutuotteita, niin kuin vaikka tekotaiteellinen klubi. Tekotaiteellinen klubi on siis yritysasiakkaille suunnattu elämyksellinen taidesisältöinen ohjelmapalvelu. Heidän erilaisiin sidosryhmätilaisuuksiin, niin kuin vaikka tykypäivät tai koulutuspäivät tai lanseeraustilaisuus tai pikkujoulut. Tämmöinen klassiseen taideopetukseen perustava ohjelmakonsepti. Mä oon sittemmin jättäytynyt siitä yrittäjän työstä, koska rupesi lapsia siunaantumaan ja burnout painamaan päälle. Joten mä oon vuodesta 2005 toiminut freelancerina. Ja sen puitteissa mulla on hyvin vapaat työajat.
Mä en työskentele inspiraation pohjalta, koska silloin mä en luultavasti työskentelisi juuri koskaan. Mä haluan siteerata Pablo Picasso, joka hauskasti sanoi, että inspiraatio yllättää minut usein kesken työnteon, ja mä uskon siihen. Mä uskon enemmän perspiraatioon kuin inspiraatioon. Kumpa voisinkin maalata joka päivä? Taiteilijan työ kuitenkin muodostuu niin paljon muustakin työstä kuin maalaamisesta. On erilaista niin kuin apurahojen hankkimista ja yleistä kirjanpitoa ja markkinointia ja myyntiä ja muuta tällaista, joka tavallaan syö aikaa siltä taiteelliselta työltä. Kun mä maalaan, niin mä maalaan, oli mulla inspiraatiota tai ei. Se flow lähtee kyllä sieltä tulemaan, kun mä vaan työstän ja työstän, joten mulla on aika virkamiesmäinen asenne mun työntekoon. Taiteilijan työ on työtä siinä, missä kaikki muukin. Mä ilmoittaudun työpaikalle, laitan pensselit järjestykseen ja alan vaan maalata. Mun suhde väreihin ja materiaaleihin on aika, sanoisinko mä, aistillinen. Mä käyn vuoropuhelua sen märän maaliaineen kanssa ja kankaan kanssa, ja mun mielestä on ihanaa, että taidemaalarin työ on niin kehollista. Jotenkin mä pystyn ohittamaan siinä työskennellessäni mielen, kun mä keskityn siihen itse fyysiseen suoritukseen. Ja maaliaineen semmoinen kostee pehmeys ja palettiveitsi ja kaikki ne maalarin teipit ja muut, niin ne jotenkin auttaa mua sellaiseen meditatiiviseen tilaan. Mulla on hyvin lämmin ja rakastava suhde niihin mun työkaluihin. Värit on noussut viime vuosina tosi voimakkaasti mun teosten keskiöön. Voisi sanoa, että ne on ehkä keskeisin asia mun abstraktissa maalaustaiteessa. Mä yritän saada värit soimaan. Tää on varmaan klisee, mutta joka tapauksessa mun tavoitteena on se, että se maalaus lähtee soimaan. Että ne värit seurustelee keskenään ja syntyy sellainen dynaaminen kokonaisuus, jota jaksaa katsoa pitkään. Voisi sanoa, että mä oon esteetikko täydestä sydämestäni. Mikä mua sitten motivoi taiteen tekoon tai mistä mä saan inspiraationi? Tärkein syy sen taiteen tekemiseen on mulla se, että mä olen valinnut elämässäni tämmösen henkisen polun. Ja taide on yksi voimakkaimmista keinoista mun päästä sellaiseen tietoisuuden tilaan, jossa mä ohitan mieleni ja pääsen meditatiiviseen, kontemplatiiviseen tilaan, jossa mun ajatukset painuu pois tieltä ja maalaaminen lähtee tapahtumaan mun kautta. Mua inspiroi hengelliset kysymykset. Mua inspiroi puhdas visuaalisuus. Mua inspiroi puhdas estetiikka. Voisi sanoa, että mä oon puhtaaksi viljelty esteetikko, mutta niiden teosten taustalla on usein tämmöiseen olemassaoloon liittyviä kysymyksiä, tietoisuuden tasoon liittyviä kysymyksiä. Ne on filosofiaan ja elämänkatsomukseen ja tämmöisiin transcendenttisiin kysymyksiin liittyviä aiheita, joita mä käsittelen niissä mun abstrakteissa teoksissa. Tää on kauhean mutkikkaasti selitetty, mutta mä sanoisin, että se inspiraatio niiden kuvien taustalla on se hengellinen etsintä. Miten mä ilmaisen tunnetta ja tietoisuuden ilmenemistä tässä fyysisessä maailmassa? Mä tutkin sitä. Seuraava kysymys koskee sitä, minkälaisena taiteilijapersoonana mä koen itseni. Sanotaan näin. Mä en kuolisi, jos mä en tekisi taidetta, mutta en mä kyllä eläisikään. Ja vaikka se on niin elimellinen osa mun arkea ja mun elämässä taiteen tekeminen, voin surukseni kertoa, että kuitenkin suhtaudun siihen vähän vapisevin sydämiin siihen taiteen tekemiseen. Mä en oo semmonen itsevarma taiteilija, joka vaan tomerasti taapertaa paikalle ja kertoo, että no niin, nytpä tehdään taidetta. Mä oon suuri kysymysmerkki aina teosteni edessä. Mä yritän koko ajan ylittää itteni siinä mielessä, että mä oon kivuliaasti tajunnut, missä mun lahjakkuuden rajat menee. Ja mä yritän koko ajan työntyä sille rajalle,
missä mä saavutan sen oman potentiaalin. Voisi sanoa, että mun työntekemisen keskiössä on kestää jollakin lailla niin sanottua epäonnistumista tai virheiden tekemistä. Koska mä uskon siihen, että se perspiraatio on sen inspiraation lähde. Mä en ole taiteilijana niinkään kiinnostunut siitä, minkälainen maalaus on syntymässä, vaan miten hauskaa se tekeminen on. Mä oon siedättänyt itteeni siihen, että mun täytyy mahdollisesti tehdä 10 epäonnistunutta teosta ennen kuin mä saan mitään hyvää aikaiseksi. Mutta koska mä oon huomannut, että virheiden tekemisen määrä korreloi niiden laatuun. Mä oon päättänyt, että mä teen sitkeästi toinen toistaan huonompia teoksia, kunnes mä löydän sen sweet spotin, missä se alkaa resonoida mun vision kanssa. No miksi mä sitten teen taidetta ja minkälainen sanoma mulla on taiteen tekemiseni taustalla? Lyhyesti kuvattuna se voisi sanoa, että mä teen taidetta, koska mä en pysty olemaan tekemättä sitä. Ja se sanoma tämän jutun taustalla, niin kuin mä tuossa aikaisemmin viittasin, on hengellinen. Mä en viittaa mihinkään uskonnolliseen viestiin. Sitä sanotaan, että uskonto on niitä varten, jotka pelkää helvettiä, ja hengellisyys niille, jotka on käynyt siellä. Mutta joka tapauksessa sanotaan näin. Mun viesti mun teoksissa on se, että kaiken tämän pelon ja vaatimusten ja järkyttävien tulevaisuuden näkyminen ja paineen ja ihmisenä olemisen kivun keskellä, kaiken keskeltä nousee sen tietoisuuden myötä ilo. Semmoinen pyhä ilo. Ja mä toivon, että mä pystyn välittämään sen energian näiden mun teosten kautta. Että se ilo näkyisi siinä energiassa, jonka mä lataan niihin teoksiin. Siinä energiassa, jota se tekemisen prosessi tuottaa mulle. Eli tarkalleen ottaen mä haluan taiteilijani sanoa, että kaiken synkkyyden keskellä on iloa ja toivoa. Mun teokset syntyy vimmatusta halusta luoda kuolematon mestariteos ja yrityksistä korjata tekemäni virheet. Mikä on parasta ja pahinta taiteilijana olemisessa? Parasta on, että saa olla yksin. Pahinta on se, että on yksin. Kaikki on lopultakin omissa käsissä. Niin kuin mun rakas serkkuni sanoo, että hän on tämmönen Marlboro-nainen. Nainen, joka kulkee omia polkujaan. Ihminen, joka tykkää tehdä asiat yksin ja viihtyy yksin. Taiteen tekemisessä on mun mielestä niin ihanaa, että saa seurustella sen universumin luovan hengen kanssa piittaamatta yhtään kenestäkään muusta. Saa uppoutua täysin ja unohtaa itsensä ja sivuuttaa. Taiteen tekeminen vapauttaa mut itsestäni. Se on yksi isoimmista syistä, miksi mä nautin taiteen tekemisestä. Ja toisaalta mä voisin sanoa, että taiteen tekemisessä ei ole mitään pahinta, koska se on oma valinta ja kaikki se vaikeus ja esteet, jotka se tuo muassaan, mä hyväksyn ne. Sitten multa kysyttiin, että mikä on vaikuttavin taidekokemus mun elämäni aikana. Voi sanoa tietysti, että hyvin monikin, ja siihen kuuluu muitakin taidekokemuksia kuin pelkkä kuvataide. Musiikki ja elokuvat ja kirjallisuus puhuttelee mua ihan hirveästi. Ne on mulle ihan henki ja elämä. Mutta mulle nousi intuitiivisesti mieleen kokemus vuodelta 1997. Siis vuodelta 1997, jolloin mä olin meidän taidekoulun porukan kanssa Sara Hildenin taidemuseossa, jossa esiteltiin Eve Kleinin teoksia. Ja siellä oli yksi tämmönen iso sininen maalaus, jonka edessä mä istuin aivan mykkänä. Mä en tiedä, minkä takia se Eve Kleinin sininen puhutteli mua sillä tavalla, kun se puhutteli. Semmoinen puhdas sininen pigmentti, olisiko ollut ultramariinin joku sävy. Mutta joka tapauksessa mä istuin sen teoksen edessä aivan mykkänä. Se oli valtava, muistaakseni useamman metrin pituinen, melkein seinän kokoinen teos, joka oli ihan puhdas, monokromaattinen, sininen pinta. Ja mä istuin siinä, ja mun mieli oli ihan tyhjä, ja jostain nousi vaan sellainen niin kuin liikutuksen itku. Jotenkin se vaan pysäytti se teos. Jotain siinä niin kuin oli semmoista pyhyyttä, mikä mua kaiken kaikkiaan kaikessa taiteessa puhuttelee. On siis kyllä muitakin isoja taidekokemuksia, mutta tää mulle tuli intuitiivisesti mieleen.
Ja viimeinen kysymys. Mun pitäisi nyt valita omista teoksistani jokin sellainen, joka on vaikuttanut minuun kaikkein eniten tai millä on mulle joku erityinen merkitys. Tämä on yksi mun viimeisimmistä teoksista, joka syntyi Johan Johanssonin musiikkia kuunnellen. Mun täytyy antaa lämmin suositus tästä. Mä voisin linkittää vaikka sen tuohon videon kuvaukseen niin, että pääsitte kuuntelemaan tekin semmoisen elokuvan kuin Arrival soundtrackia. Ja tämä teos, josta mä nyt puhun, on Tam Quam Ignotum, joka tarkoittaa siis tuntea Jumala salattuna. Se on siis latinaa ja sen merkitys on suurin piirtein näin, että tuntea Jumala salattuna. Ja tämä teos syntyi sellaisesta tilanteesta, jolloin mä tunsin olevani vähän eksyksissä elämässäni ja siinä päivässä. Ja se taiteen tekeminen tuntui erityisen vaikealta. Mulla oli monta keskeneräistä teosta siinä. Ja jotenkin musta tuntuu, että tää on niinku sellaista pakkopullaa ja tervajuontia tää työskentely. Ja mä tein semmoisen liikkeen, että mä pysähdyin ja vajosin sellaisen meditatiiviseen tilaan. Voi sitä kai rukoukseksikin kutsua. Menin rähmälleni lattialle ja jotenkin vaan niinku antauduin. Mä päästin irti. Ja seuraavassa sekunnissa mä tiesin, mitä mun tarvii tehdä. Mä sain semmoisen inspiraation tai vision tai näkemyksen. Ja lähti syntymään tämä Tam Quam Ignotum -teos, jolla mä toin näihin mun aikaisemmin hyvin värikkäisiin teoksiin tämmöisen suuren mustavalkoisen kontrastin, jota mä oon lähtenyt nyt seuraamaan uudessa teossarjassa. Et katsotaan, mihin tää johtaa, mutta joka tapauksessa tämä Johan Johanssonin musiikki yhdistettynä siihen mustavalkoisuuteen johdatti mut sellaiseen jonkunlaiseen outoon, itselleni täysin epätyypilliseen nöyryyden tilaan, jolloin musta tuli instrumentti jonkun taiteilijasubjektin sijaan. Toivottavasti mä pystyin vastaamaan teidän kysymyksiin, jos ei nyt tyhjentävästi, mutta kuitenkin riittävällä intensiteetillä niin, että saatte tästä irti sen, mitä tulitte hakemaan. Muistuttaisin vielä, että jos tämmönen taidesisältö kiinnostaa sua yleisesti ottaen, niin kannattaa tilata tää mun kanava. Se on toi punainen painike tuossa alhaalla. Tykkää, jos tykkäsit. Ja kommentoi tuonne kommenttikenttään, minkälaisia kysymyksiä sulla heräs mahdollisesti tän taiteilijahaastattelun johdosta. Musta olisi kiva kuulla susta siellä. Nähdään ensi kerralla.